Mä en meinannut herätä. Ja torkahdin 5 minuutiksi. Vaikeeta. Tää on varmaan väsyneen, mitä mä oon ollut. Helposti. Täällä on aika väsynyt kissa kans meidän takana. Wow, tää on varmaan ensimmäinen aamu, kun mä oon silleen, että mä oikeesti haluan mennä takas nukkumaan. Tai niinku, ei, siis tää on ihan mahdotonta. Mä haluan nukkumaan. Ehkä sä voit mennä. En mä mee. En mä oikeesti mee. Kyllä mä vähitellen herää, kato. Kun se energia tulee vähitellen ehkä. Sähän puhutkin jo niin kuin sä olisit ollut hereillä monta tuntia. Eiks niin? Onko mä nyt jossain ihan... Ehkä se on unessa. Olenko mä oikeasti tässä? En tiedä. Mutta hyvää keskiviikkoa. Joo, onks nyt keskiviikko? On jo viikko mennyt. Okei, hei hei.